No niin, nyt tosiaan rakennetaan tämä uudestaan tämä Yamahan moottori. Tässä oli käynyt semmoinen ongelma tullut, että tämä oli aivan täysin leikannut kiinni tästä tämä kapiakseli. Tuolta aivan sulannut kiinni, että ei enää liiku yhtään mihinkään. Täältä oli kaikki laakerit mennyt, ne oli aivan pupenoa. Niin nyt sitten hommattiin aivan uusi kampiakseli. Niin nyt pitäisi ainakin olla ihan viimeisen päälle. Sitten meillä on uusi Big Borgit pytty. Tuommoinen 185 kuutioinen ja uusi mäntä. Ja sitten me ollaan avarrettu täältä tämä kansi. Sitten on tuossa tuo imukaulan pätkä, niin sekin on avarrettu, että saadaan vähän virtaavampia ja enemmän vääntöä. No niin, eiköhän aloiteta laittamaan tuota laakeria paikalleen. Tää ei mene tänne aivan täysin, niin pitää vähän lämmittää, että saadaan tämä tänne, niin laitetaan lämmitysvälineet valmiiksi. Nyt on laitettu nämä kuumennusvälineet tähän valmiiksi, niin tää on tosiaan siis tämmönen keraaminen laatta, sattuu löytyä tuosta ulkovarastosta, niin saa laittaa tuohon, ettei tämä paperi tästä pala, niin lämmitetään tosiaan tuosta ja sitten laitetaan vaan tuohon ja sitten voidaan ruveta asentamaan kaikenlaista muuta. No niin, katsotaan välillä kuvaa, mitä se on. Se on 175 astetta, että kyllä se varmaan riittää. Sitten pistetään tuohon. Sitten vähän isompi vasara. Sitten melko hyvä, vielä tuota vähän reunaa. No niin, loppu tosiaan tallennus tulee välissä, niin vähän loppu tuo video, mutta tuo on nyt paikalla, tuo laakeri tuolla. Täältäkin sen takaa voi katsoa. Tuolta se näyttäisi olevan ihan paikalla. Niin nyt pystytään ruveta asentamaan näitä kaiken maailman muita laakereita. No niin, täältä on kätevä katsoa netistä, mihinkä tuloo mitäkin. Näitä laakereita ja simmejä ja kaiken maailman osia, ettei jää mitään välistä. Ja sitten niin. No asennetaan nyt tämä vaihteiston laakeri tänne näin. Nyt se olisi paikalla. Tuollakin voi katsoa, niin se on justiin sopivasti tuolla nuon. Niin, sitten voidaan siirtyä seuraavaan laaken pariin. No niin, seuraavaksi pistetään tämä vaihteen siirtäjän tämä ohjuri. Näin. Se pistetään tosiaan tuohon nuo. Sitten täältä toiselta puolelta tänne pistetään tämä nuon. Sitten pistetään tuonne tuo pultti.
Sitten seuraavaksi, kun tämä on näin kiinni, tämä pitää pyöriä tässä näin vapaasti. Sitten seuraavaksi pistetään nämä. No niin, tämä jäi puuttumaan nyt vaihteiston alta tietysti, niin joutuu kaikki vielä ottaa uudestaan. Pitää siis laakeria paikalla, ettei voi lähde irti. Vaihteet paikalla. Nämä kuuluu olla näin. Nämä pitää pistää kummakin yhtä aikaa tuonne nuo. Ei nuo aivan yhtä aikaa, pitää vähän nuon. Nyt tuolla pitää olla vaihde päällä, niin yllä pyörii näin. Ja tässä pitää muistaa, että tässä on tää simmin välis, ettei unohda sitä, ilmasta ei toimi. Sitten ensimmäisenä täällä alla pitää olla D1 vaihteen siirtäjä. Se tulee vähän nousi. Noin. Niin se tulee tuonne alimmaksi tuonne. Tuo on semmonen ura sille. Noin. Sitten tästä pitää tätä pyöritellä. Saa sen tuonne kolhon. Noin. Sitten tuohon tappi pikkasen pitämään, että saa. Noin. Sitten missä on tuossa. Sitten tää seuraava on E1. Ja se tuloo tuollakin on tommonen, voin näyttääkin vaikka. Tuolla on tommonen aivan ura sille tapille. Sitten kun sä tiedät mihinkä sä laitat, sitten otat tuon tuosta varovasti irti. Tää vähän pyörittää. Sitten saada nuo kaikki paikoille. Se ei välttämättä näy aivan kaikkia, mutta sitä nyt jotakin näkyy. Noin, nyt on ensimmäiset vaihteensiirtäjän tapit. Se nostoloo tuolta näitä vaihteita. Noin. Sitten asennetaan tämä viimeinen vaihteensiirtäjä tappi, eli C2. Se tulee tänne vasemmalle puolelle. Täälläkin on samanlainen ura. No. Niin tuollakin on tuommoinen, kun tuolla tuommoinen ura, niin se nostaa tätä ylhää ja alaa. Niin sinne niin. Sitä helpottaa kun nostaa ekaksi näin ylhää. Sitten pistää tuohon. Sitten pitää laittaa tonne nuon. Sitten tuohon väliin. Nuon tuohon. Se pitää olla kaikki nämä aina näissä uris. Muuten sä et saa näitä tappeja paikoille. Sitten vaan pistät tuohon nuo. Nyt olisi tämä vaihteisto-osuus kasattu ja siirrytään sitten eteenpäin. No niin, eli nyt mä oon laittanut jo lukon tuohon tuonne. Ennen kuin asennetaan lisää tuohon päälle, niin tässä pitää muistaa laittaa ensiksi tänne tämmönen simmi. Tuonne nuo. Se tulee tämmönen vähän isompi tuommoinen. Se tulee tuohon päälle. Sen jälkeen vasta laitetaan, tää pitää saada nuon tuohon. Sen jälkeen vasta voidaan laittaa tämmönen ratas. Tähän pitää tulla, kummallakin puolella pitää olla tommonen simmi. Näin. Se tulee tuohon nuo. Sitten pitää laittaa tässä noin. Seuraavaksi asennetaan tuo.
Tässä on hyvä käyttää tämmösiä pihtejä. Nää saa helposti. Helpottaa paljon hommaa. Ei mene niin kauan tähän venkslaamiseen, jos on tämmöiset. Sitten sun pitää vaan katsoa, että se nuo napsahtaa tuonne. Sitten kuuluu semmonen ääni, niin sä tiedät, että se on oikein paikoilla. Sitten tämän jälkeen niin pitää siirtyä tänne päin. No niin, eikä nyt kun asennetaan tätä öljypumppua, niin tuli jo semmonen ongelma, että tuossa oli tuo tiiviste mennyt. Niin tehtiin siihen uusi tämmönen itse. Niin tää kun ei nyt oo mikään tehdas tehty, niin pitää laittaa vähän tämmöstä Loctiteen. Tää sopii niinku aika moneen paikkaan, kestää bensaa ja öljyä. Tää on tämmöstä perusmoottoriliimaa, niin laitetaan sitä tuohon vähän ja sitten tuo, niin kyllä se nyt pitää sen. Pistää liimaa tuohon nyt vähän. Ei saa olla kovin paksu kerros, ettei pursua. Semmonen sopiva. Sitten pistetään tuonne liimat. Niin, nyt pitää asentaa se tuohon. Menee siihen vaan nuo. Siinä mitään ihmeellistä. Sitten pistää vaan ruuvit paikoilleen ja ne kirjalle. Ja ei saa vetää liian kirjalle, ettei me kiertää. Semmonen sopiva sormikireys. Kiristää tasaisesti, että no, se olisi siinä. Niin, nyt pistetään tämä paketti kasahan. Pistetään ekaksi tuohon tuo. Sitten tulee tämä ratas. Se menee sinne. Nuo. Seuraavaksi tulee tämä. Pitää muistaa, että tuo F osoittaa ylhääpäin, että se menee oikein. Nuo. Sitten pistetään tuo. Nuo. Sitten voidaan vähän. Pitää muistaa laittaa kiila väliin. Nuo. Noin. Sitten mä nyt pistän varooksi vähän tuota Loctitea kerelukitetta tuonne, ettei vaan pääse irti. Se on sitten tympiä, jos se pääsee vaikka ajos irti, niin menee moottori rikki. Noin. Sitten tuohon tuo mutteri. Noin. Tämä voi sitten vielä hetken päästä oikeaan momenttiin laittaa, mutta pistää nyt se vaan vähän kiinni. No niin, tämä olisi pitänyt laittaa tässä välissä tuonne toiselle puolelle tänne kammeja tuonne väliin, niin tuli nyt ajatusvirhe ja pisti väärään järjestykseen, niin mä jatketaan sitten kun mä oon vaihtanut sen tuonne. No niin, eli tämä pitää olla näin. Tuohon. Sitten tänne pitää alle muistaa prikka. Nuon. Sitten pistetään se tuonne nuon. Tuo jousi vähän kinnaa tuossa nuon, niin
Se työnnetään tuonne alle. Sitten tuommoinen. Tuo on vähän kinnaa tuossa, niin vähän nyt se menee. Tän kun vetää sen semmosen sopivahan kireyteen, niin ettei vedä kierteitä rikki vielä. No niin, seuraavaksi asennetaan nämä laakerit. Mä en näy tänne valmiiksi oikeille paikoille laittanut, niin näitä ette kun vaan lyödä. Katsotaan vähän. Se on pohjassa se. Sitten laitetaan tämä iso laakeri. Nähdä kuinka. Pitää saada jotakin alle, että tämä menee. No, pistää nyt ekaksi tämä tuo laakeri sitten. Palataan kohta tuohon toiseen. Vielä vähän. Noin. Se on paikoilla. No niin, mä pistän tuon kohta. No niin, nyt ruvetaan laittamaan tiivisteliivaa tähän tuo tosiaan paperitiivisten väliin. No niin, nyt pistään tuohon tuo tiiviste paikoille. No niin, seuraavaksi kasataan kytkin. Elikkä ensiksi pistetään tänne tämmönen simmi. Nuo. Sitten pistetään tuommoinen. Nuo. Sen jälkeen pistetään tämä. No, sitten pistetään tuommoinen holokki tuonne väliin. Sitten pistetään toisinpäin tämä tuohon. Tuommoinen lukko, prikka tuohon. Sitten vaan tuohon. Noin. Ja sitten vaan kiristetään tämä ja lyödään tuo lukkoprikka kiinni tuohon päälle. No niin, nyt kun mä laitan tämän vielä tuohon kiinni, niin mä laitan tähän ainakin itse vähän tuota kierrelukitetta tuonne reunoille. Ei ainakaan pääse sitten luiskahtamahan irti. Nuo. Sitten pistetään pultti kiinni. No. Sitten itse laitan ainakin nyt tähän alkuun. Tää nyt katsoo vielä tarkemmat momentit, mutta ekaksi on joku 20 newtonia. Tää on vissiin vähän.
40. Ja tätä voi tosiaan vähän pitää jollakin kiinni. Niin, nyt asennetaan tämä kytkin loppuun. Elikkä nyt kun tämä pistää ekaksi tuohon. Sitten kun täältä painaa, niin näkyy kun se tulee nuo pihalle päin, niin silloin se toimii oikein. Sitten laitetaan tuohon tuo. Ja tässä pitää olla kans tuo nuoli tuonne samaan kohtaan, mihinkä ne muukki on ollut. Noin. Sitten voidaan asentaa näitä jousia. Noin. Sitten tänään vaan vähän alulle näin, niin sitten on helppo lähteä kiristämään. No niin, nyt kun säädetään tätä kytkintä, niin pitää katsoa, että kun nyt tässä on tämmönen vähän väliä, niin sitten vaan ruuveria toista päästä katsoa niin, että se ei työnnä yhtään. Se on niinku napakka, se ei saa työntää yhtään, ei edes sormikireyteen. Se on justiin semmonen jämpti. Sitten vaan vedetään tuosta tuo kiinni, niin se pysyy. Tuolla voi vielä. Tuosta. No, nyt se on aivan jämäkkä. Näin se ottaa sitten heti, eikä yhtään väriä. No niin, tää on nyt muuten valmis tämä puoli, mutta laitoin tuon kiksin jo tuossa välissä. Siitä nyt ei tullut videota justiin, mutta se on aivan simppeli laittaa sinne. Mites muuta mennään eteenpäin. No niin, nyt laitetaan vielä tämä öljysuoratin tuonne. No, sitten me laitetaan tähän tiivisteliimaa ja sitten tiivistä, mutta toiselle puolelle ei ollenkaan tiivistettä, että saa helposti irti, jos on tarvetta säätää jotakin. No niin, nyt on laitettu tämä koppa tähän. Nyt nää vaan kiristän semmoiseen näppikireyteen, ei kovin kovaa vielä, kun tässä on pelkkä liima. Kun se tiiviste ei nyt sopinut täysin, ei ollut aivan oikeallaan. No niin, tässä on tää vanha pytty, sitten tuossa on tuo uusi. Tää on niin isompi. Tää on tää Big Porkitti. Niin, että tää mahtuu, niin jouduttiin vähän vinguttamaan tuolta, mutta se ei vielä ollut aivan hyvä. Niin sitten me ei huomattu sitä, ja sitten me laitettiin tää moottori jo kasahan. Niin nyt pitää vielä vähän tuolta vinguttaa ja sitten mahtuu. Se jäi tosi pienestä kiinni. Vähän tuosta tihkaa. No niin, nyt on tuosta vähän vingutettu pois. Nyt testataan sopiiko tämä sylinteri. Näyttää se sinne menevä. Tuolta on ainakin aivan tiivistä tuoltakin. Kyllä se ihan hyvältä nää vaikuttaa. No niin, seuraavaksi asennetaan jakoketjuja nää ohjurit. No ensiksi, mä oon tuon ketju tuohon pistänyt. Sitten laitetaan tuo. No semmoinen sopiva kireyteen. Nyt tää törky tiukalla tarvitsee olla. Sitten laitetaan tää toinen ohjuri. Se tulee täältä näin.
Se menee tuonne kolhon vaan nuo. Sitten tämä ketju jää vaan tuohon. Se tulee kohta sitten, kun kasataan yläkerta, niin siihen. No niin, seuraavaksi rakennetaan tää starttikytkeminen rattaistoon. Elikkä ensiksi laitetaan tuo tappi, tuommoinen, tuonne, sitten tuo siihen, katso että pyörii hyvin, sitten tämä tuo nuon, niin. No niin, laitetaan tämmönen 40 newtoniin. No, laitetaan nyt tähän magneeton sivukoppahan tämä tiiviste ja liima. Jatketaan sitten sen jälkeen yläkerran rakennuksessa. No niin, seuraavaksi asennetaan tämä paperitiiviste. Nuon. No niin, nyt pistetään tää magneeton koppa tuohon päälle ja tapit kohdalle. Nuon. Ja sitten nuon. Sitten vaan ruuvit kiinni ja valmis.